Moi! Mä näytän nyt, miten mä teen punajuurikrissiinejä. Ja mä teen ne tämmöisestä biotta punajuurimehusta ja sitten siihen tulee spelttijauhoa. Tää on oikeastaan aika hyvä ja siisti vaihtoehto ottaa tämmönen mehu, jolloin se kaikki raastaminen ja muu jää pois. Sitten mä lisään tähän 1/3 palaa ihan tavallista hiivaa. Ja ripauksen herbamaresuolaa. Niin kuin tavallinen periaatteessa sämpylätaikina, mutta vaan tuohon punajuurimehuun, niin se saa aika hauskan punaisen värin sitten. 0,5 litraa parmesaan raastetta. Vaaleita spelttijauhoa. Yhtä lailla spelttijauhoa, mutta tää on nyt täysjyvä spelttijauho. Mä laitan tätä nyt ainakin sen 3 desiä. No niin, nyt meidän muovailuvahataikina on noussut. Se maistuu oikein taikinalle. Niin, tehdään siis pitkiä rullia. Tämmönen niinku pusuhuuli, kato. Ja nyt me kaadetaan herbamaresuolaa näin ja pyöritellään sitä tästä ympäri. Vanhempien toimestani käytetty ainetta-suolaa. Tosi moniin lapsuusmuistoihin liittyy toi suola. 200 astetta, 10-15 minuuttia, riippuu miten paksuja ne on. Ja sitten vaan herkuttelemaan.